Laitilalla on syöttösuunnat pelattu pois, saa pelattua Tykkyläisille. Sitten Tykkyläinen Laitila, siihen pääsee Lahti väliin. Lahti kokeilee! Oli ihan varma, että syöttää Sipruselle, mutta nälkäinen on Joenlahden Lappua heti. Salin toiselle puolelle Lastikalle, mutta siinä pääsee happeen väliin Lastikka. Pienet käytöt siinä ja on terävä laukaus, mutta Jääskeläisen sormiin vai jopa ylärimaan osuu. Mutta siinä jälleen osoitus siitä Ville Lastikan vaarallisuudesta. 4,5 minuuttia pelattu ottelun ensimmäistä erää. Ja siinä pelataan palloa keskustaan. Konsta Tykkyläinen. Näin ajassa 4.38 Classic tekee tämän illan avausmaalin ja siirtyy 0-1 johtoon. Kulma pisteeltä lähtee. Paajala menettää, ottaa kuitenkin, mutta Laiti Minkkinen, mutta Tuukka Salo pelastaa. Salo taistelee. Ja sieltä iskee! Taisin jotain edellisessä vaihossa puua kolmosketjuista ja heti ne iskee selostajalle jauhot suuhun. Niko Laiti ajassa 5.22. Hyökkäyspään riiston jälkeen sivaltaa Niko Laiti komeasti pallon ylänurkkaan. Hartikainen Silvo. Näin. Ja sit rupee sauna lämpeämään. Kotijoukkueen maali hylätään. Eli silloinhan pitäisi tulla rangaistus. Vai miten se nyt menikään? Kakkosketjut kentällä, Laitila. Salo. Tykkyläinen toimittaa takatolpalle ja nyt on vuorostaan Aaro Elinin vuoro. Näin ollen ajassa 6.31, tilanne on 0-2. Näille miehille 1+1. Edeltävässä maalissa Helin syötti. Laasonen siihen iskee kuitenkin. Heli nyt Laasonen kuitenkin tulee hyvin tilanteessa ja Laasosta rikotaan tässä. Ja ei tule jäähyä, vaan tulee rangaistuslaukaus. Roni Laasonen hoitaa hyvää AV-duunia. Tässä pääsee murtautumaan, saa pallon tuolta. Salo oli jo menossa, älä lähde sinne. Kohti suoraan maalia Koonen, pientä rystypeippalua yhdellä käällä, tuleeko rystyllä sinne tänne, tonne ja ei! Käykö peräti tolpassa vai osuuko Torisevan sormiin, mutta lasi kestää, siinä ei paljosta jäänyt. Tässä nähdään vielä hidastuksena, siinä oli jo Toriseva köllöllä, ei kyllä se tolpassa käy, niin lähellä, mutta niin kaukana. Salin ottaa ryöstön, jättää Lammiselle, mutta sitten Joenlahti. Sitten tullaan toiseen suuntaan, Toriseva ottaa ison torjunnan. Lahti, Sipronen, pelataan palloa takatolpalle ja Silvo näyttää, että pallo on maalissa. Siinä nukahtaa Classic puolustus. Näin ollen ajassa 18.02. Tämä ottelu on 2-2 tilanteessa. Laasonen ottaa jälleen riiston. Laasonen punnertaa alivoimalla ja väistää viime hetkellä, ettei tule Toriseva osumaan, mutta Toriseva antaa kyllä Hartikaiselle palautteen. Sipronen pysyy hyvin pallossa. Heiska, Lahti. Lahti toimittaa! Joen Lahti toimittaa palloa pohjista. Se yllättää Lassi Torisevan. Näin ollen ajassa 28.35. Appe voittaa tämä irtopallo. Vähän sulle mulle Saliin! Ja siinä se! Appe on rokottanut yhtä lailla hyökkäyspää riistoista. Nyt tapahtuu toiseen suuntaan. Näin ollen Emeli Saliin. Siinä ei mennyt kuin reilu puoli minuuttia, jos sitäkään, kun Appe johto
Toiselta puolella oli Salmi. Heikkilä saa tämän haltuunsa. Heikkilä pelaa kalliita sekunteja Lamminen! Heikkilä meinaa putsata tyhjään maaliin. Putata vielä siitä. Salo pallossa. Pyörähtää Suhannon painealta pois. Sitten Tykkylän ei osunut kätisyydet kohille, mutta nyt ei osu kohille. Niko Salo iskee palloa pussiin ajassa 49-14. Tampereen Classic siirtyy 3-4 johtoon juuri kun manasin tässä, että Heikkilä pallossa. Se kuitenkin Suomen kapista me mennään tällä hetkellä. Liiga! Puolivälierä kamppailua ja nyt siirtyy Klassikki kahden maalin johtoasemaan. Tilanne 3-5 ajassa. 5 taistelee kulmassa, pysyy pallossa Kuisma. Sitten Helinille ovella syöttö ja Aaro Helin toistamiseen palloa pussiin. Tämä oli todellista taidetta tämä maali. Niko Salo pelaa oman maalin takana. Kuuluisia sekunteja pois. Lastikka lyö palloja Salinilta. Mikä tarjoilu Emeli Salinilta tähän? Ja Oskari Heikkilällä on niin sanotusti helppo työ pistää palloa pussiin, kun tarjoilu toimii. Ja sehän muuten toimii. Jälleen pitkä syöttö. Ja armi tuo ei napsu vähän jäi tuosta kuvasta, mutta oli kyllä komea kuoletus. No tästä nähdään vielä paremmin. Junkkarinen. Heisko! Pallo käy maalissa. Loistavasti pelattu tilanne. Jonne Junkkarinen syöttää tuolta maalin takaa toimistosta. Etutolpalle. Ville Heiska onnistuu tällä kertaa tässä nyt ohittaa Toriseva. Oli jo yksi aiempi. Näin on viimeisiä sekunteja. Salin yrittää syöttää Lastikalle siinä Junkkarinen välissä. Näin on summerisaino. Tampereen Classic voittaa tämän neljännen puolivälierän kamppailun. 4-7 näin ollen lauantaina tämä sarja on ensimmäistä kertaa Katkola Blackboxissa.